Mut Jurski on tommonen iso baby. Big baby sanotaan, niin se kertoo varmaan aika paljon. Todella lahjakas pelaaja ennen kaikkea. Että on semmoinen pelaaja, mitä varmasti kannattaa seurata. Puhutaan erittäin hyvästä talentista, erittäin hyvät fyysiset ominaisuudet, hyvä kiekosuojaaminen, semmoinen hyökkäysalueella kiekossa pysyminen, erittäin positiivinen ilmestys. Tilaa kanava ja laita kellot soimaan, niin saat aina ensimmäisenä tiedon uudesta jaksosta. Hello, I'm Juraj Slavkovski and welcome to our house. We have been here for 2 years now and I think it's pretty nice place close to the city, so we have everything what we need over here. Slovakian toiseksi suurimmasta kaupungista, Košicesta kotoisin oleva Juraj Slavkovski muutti jääkiekon perässä pois kotoa 14-vuotiaana. Vuonna 2019 nuorukaisen tie vei Suomeen ja Turun palloseuraan. Slovakialaiset jääkiekkofanit ovat jo ristineet 192-senttisen hyökkääjän Slovakian jaageriksi. Jo tämä kertoo siitä, että Slavkovskin kohdalla puhutaan poikkeuksellisen isosta lahjakkuudesta. I start to play hockey in the HC Košice, the club in there, and yeah, then I moved first to the Austria to play for Red Bull Salzburg for a little time, and then to the Czech Republic, playing there for Hradec Králové, and then there came this opportunity to come to play to Finland. So yeah, I signed with the TPS 3 years ago. First year here, I tried to learn the Finnish, but didn't go well, as I thought. But it's much harder than any other language for me, but I can understand a little bit, like when the coach says something or what's some time or something like that, but not talk too much. Yeah, but there this year we have like also couple guys from the North America, so we can talk with them, but also like the Finnish players, I talk a lot with Arne Intonen or Markus Nurmi, every guy, also Emil Viro. They all try to help us foreign players to feel like in a home, and I think we have good team spirit this year. No Jurski on tommonen iso baby, big baby sanotaan, niin se kertoo varmaan aika paljon. Todella iso baby. Hyvä jätkä, aina iloinen ja kiltti poika. Vähän hönö, vähän lapsi vielä, mutta ei, siis tosi mukava kaveri ja todella lahjakas pelaaja ennen kaikkea. Että on semmoinen pelaaja, mitä varmasti kannattaa seurata. Mutta niin kuin sanoin, niin aika vähän hönö vielä, mutta tosi hauska ja helppo jututtaa häntä. Minkä takia Slavkovski päätyy pelaamaan jääkiekkoa juuri Suomeen ja Turkuun? Entä mitä mieltä TPS:n päävalmentaja Jussi Ahokas on vasta 17-vuotiaasta slovakitulokkaasta? I really enjoy to play hockey here because I wasn't the guy that skates a lot, so I choose to Finland because I heard that like here is more skating than somewhere in the different countries, so that's what I needed, so I choose to Finland because of the skating on the ice and... Puhutaan erittäin hyvästä talentista, erittäin hyvät fyysiset ominaisuudet, hyvä kiekosuojaaminen, semmoinen hyökkäysalueella kiekossa pysyminen. Isommat on vielä pelikäsityksen suhteen, pieniä steppejä pitää siinä ottaa ja ymmärrystä, ennen kaikkea semmoinen nuoren pelaajan ymmärrystä vielä puolustuksesta, mutta... Hän taistelee samalla lailla kuin kaikki muutkin täysillä meillä pelipaikasta, ja jos hän se ottaa, niin ei meitä ainakaan huimaa. Että meillä pelipaikka otetaan pelinäytöillä, ne iällä ei ole merkitystä. Että erittäin positiivinen ilmestys. I think we have very young team, so like he use young players in his team, so
that's very good for us, and I like every coach, they are helping, and if we don't know something, then we just ask, and or we watch some videos and they help us, so it's very good, but we have to get those things working better on the ice and on night, because he's also like first year here, so it's always difficult, different game style, so yeah, we need to learn that more, and I think it will go with the time during the season. Nuoren jääkiekkoilijan arki Turussa pyörii vahvasti jääkiekon ympärillä. Slavkovski asuu kimppakämpässä kahden muun TPS:ssä pelaavan slovakialaisen kanssa, mikä on helpottanut sopeutumista uuteen maahan ja uuteen kulttuuriin. Pitkä välimatka läheisiin ei ole ollut missään vaiheessa ongelma, vaan yhteydenpito kotijoukkoihin on pysynyt tiiviinä. I miss my family, friends, dogs and everything around, like we keep in, like we talk almost every day with the family and the friends, the closest one, but yeah, my parents like it here. They've been here a couple of times, but yeah, last year was because of that corona thing, so but they want to come this month, so I hope it will go and the corona don't get like worse in Slovakia, because it's not that good as here, and they will come. Slavkovski pelasi viime kaudella isoimmat minuuttinsa Tepsin A-junnuissa. TPS:n U20-joukkueen kausi päättyi yllättäen jo huhtikuussa, jonka myötä 17-vuotiaan slovakialaisen kaudesta tuli lopulta monella tapaa ikimuistoinen. Sarjakauden päätyttyä Slavkovskin pelit jatkuivat Slovakian alle 20-vuotiaiden maajoukkueessa, ja myöhemmin keväällä iso unelma kävi toteen, kun hän sai yllätyskutsun Latviassa pelattuihin miesten MM-kisoihin. We ended the season here like a little sooner because of that COVID thing, and I got a chance to go to under-20 national team first, and there we had two games pretty good. Like I feel like I played really good, and also a couple other guys that were there, and like men's national team coaches were watching the game. And like after second game, they told us that they wanna see us in the camp for the World Championship. So we got there and played a couple good games. And some players told that they are not coming for World Championship. So that played with us, and somehow after month in the camp, I was in Riga and I didn't even know how, and I played with the most likely best guys in the world, so yeah, it was fun to play, and I enjoyed like every second I was in the national team, and even with our best guys, which have a lot of experience, so it's very nice for me as a young player. Slovakialaisen NHL-legendan Marian Hossan idolikseen mainitseva Slavkovski on varattavissa NHL:n kesän 22 varaustilaisuudessa. Jättiläisen kokoisella, poikkeuksellisen vahvalla ja taitavalla voimahyökkääjällä on tulevaisuutta varten selkeät ja isot tavoitteet. Like I have already signed like before this season contract with TPS. So like next 2 years I will stay here. And I don't know, there is a draft after the season, so I hope I get drafted. And now there is World Junior Championships in the New Year's, so I'll fight for get there. And there is also like Olympic Games, so I think that maybe there is a little chance that also the young players can make it. So I hope I will play good too, that the coaches like my way that I play, and I will make it too, also to men's national team. That would be nice in my age, so I will do my best to get there. Slavkovski on raivannut jopa hieman yllättäen heti kauden alussa paikkansa TPS:n pelaavasta kokoonpanosta.
Hän on pelannut ensimmäisissä liigapeleissä reilun 14 minuutin keskiarvolla Tepsin kakkos- ja kolmosketjuissa. Slovakian maajoukkue varmisti karsintojen kautta paikkansa helmikuussa Pekingissä pelattavaan olympiaturnaukseen. Tämän hetken tiedoilla joukkueen runko tulee rakentumaan NHL-pelaajista, mutta Slapkovskin väkevä startti liigassa on huomattu ja jo alkukausi on osoittanut, että hän on mukana taistelemassa pelipaikasta myös olympiajoukkueessa. Seuraavaksi Red Bull läpimurto lämäri ja katsojakysymyksiin pääsee vastailemaan Kärppien Ville Koivunen. Ei ole kauheasti, jonkun verran on tullut. Ei ole. Uuden auto. En tiedä, jonkun Mersu vähän hienomman. Turpa kiinni. Olette sanat juuri. Varmaan suunnilleen 12-15. Aho ja Marsan. Pelkääkö nää poliisi? Parikymppiä. En usko, että se on logon päällä. Mennyt joku teippipallo. Tori. Topi. Outo treffipyyntö. Jauhelihan ja nuudeli. Ehkä tortilla. Hyvää huomenta, rakas. Tyttöystävältä.